Me ollaan järjestämässä vuoden kovimpia TI0-bileitä. Mukaan tulee olemaan mahtavia artisteja ja ohjelmaa. 6-9-12 kuukautta palvelusta, reissu on nyt takana, on henkisesti paskana. Lepoikuinen, ei tarvi asennossa olla. Vempataan, TJ! Nolla! Ei sopeuduttu normiin, siksi me tehdään tää näin. Mä oon simpeli äijä, mä olen niinku eläin. Mulla on gorillat messis, me ollaan gang. Ottaa kerran haluaa mennä takas sinne. Tosis lehti tippuu puust, mut sen tila kasvaa uus. Baby.